Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Puhutaan tästä hoitajamitoituksista ja perus- ja lähihoitajien saatavuudesta ja tarpeesta. Ja myös aletaan puhua jo lääkäreidenkin määrän liian vähäisestä kasvusta. Nyt tässä on kysymys siitä, että sanotaan jo parikymmentä vuotta sitten ja sen jälkeen montakin kertaa, minäkin olen ollut monissa eri tämmöisissä seminaareissa tai lukenut artikkeleja, jossa käsitellään. Kaikki oli, on niin ollut tiedossa, että kun nämä suuret ikäluokat eläköityy, niin siitä seuraa valtava tarve tuonne sairaanhoidon ja terveydenhoidon puolelle ja vanhushoidon puolelle. Ja samaan aikaan, kun tulee sitten yhä pienemmät ikäluokat, niin on selvää, että hoitajia, perus- ja lähihoitajia, siis lähihoitajia ja sairaanhoitajia ja muuta väkeä on tarjolla tai koulutettavissa entistä vähemmän, koska on pienet ikäluokat. Ja tästä on puhuttu aika kuinka paljon ja tiedetään, että sen takia Suomessa he, tälläkin hetkellä on vaikka hallitus ei tehnyt asian eteen mitään, niin meillä on työllisyys siinä mielessä hyvällä mallilla, ainakin niin kuin otetaan mitä lukuja nyt virallisesti hallitus haluaa käyttää. Koska yksinkertaisesti eläkkeelle siirtyy valtavalla vauhdilla ihmisiä ja sitten kuitenkin niin, tulee avoimia työpaikkoja, niin tästä seuraa se, että että työ, työllisyys kasvaa kovaa vauhtia, ilman mitään sen kummempia toimenpiteitä, koska avoimia työpaikkoja on niin paljon. Ja nyt sitten, jos ajatellaan, että tämä Ari Linden peruspalveluministeri, perhe- ja peruspalveluministeri, nyt sitten, kun hän näkee grafiikkaa, jossa tätä esitetään, on mukaan hämmästynyt, että ei hänelle ole kerrottu tai hän ei ole sitä oivaltanut. Hän on Hussissa kuitenkin ollut johtajana. Varmasti hän on ollut sadoissa palavereissa, joissa on käsitelty tätä ongelmaa. Eli ongelma ei voi tulla tälle hallitukselle mitenkään niin kuin yllätyksenä. Sanna Marinkin tuota, vähän puumereille puhui ja pilkkasi puumereita ja se oli tietysti aika rohkea teko, kun hmm. sitten näitä puumereita eli tätä suurta ikäluokkaa, niin on juuri SDPn kannattajissakin hyvin suuri joukko. Yleensä ei kannattaisi pilkata omia kannattajia. Mutta tämmöiseen tilanteeseen me ollaan ajauduttu. Siis perusasia on se, että nyt hoitajista on yhä pahempi pula, joka on siis kaikki ollut ennustettavissa. Se on ollut pitkän aikaa ennustettavissa, jotenka Nämä aikaisimmatkin hallitukset, niin he olisivat tietysti, olisi pitänyt sitä jo ruveta ennakoimaan. Mutta nyt siis se, mitä tämä hallitus, joka on vastuussa nyt tästä tilanteesta, niin sen olisi heti. Nyt se vasta viime marraskuussa laitti jonkunlaisen työryhmän ja Saarikokin tivasi, että se työryhmän pitäisi antaa jonkinlaisia suosituksia, miten tästä tilanteesta selvitään. Ja työryhmän puheenjohtaja sanoi, että semmoisia suosituksia ei tule, koska asia on liian monimutkainen ja se on pahasti keske. Mutta totta kai tämmöinen työryhmä, jos joku olisi pitänyt perustaa hallituksen heti aluksi. Se ongelma on siinä, että kun tämä on tietynlainen kohaliitio vihervasemmiston, niin heidän niin kun agendansa on ollut tämä vihersiirtymä ja vastaavat asiat. Ja nyt sitten nämä hyvin tärkeät asiat, varmasti paljon tärkeämpi, saako Suomi tämän jonkun vihersiirtymän aikataulun pidettyä, niin on se, että miten vanhusten huolto, miten terveydenhuolto, miten kaikki nämä hoidetaan, kun alkaa olla hirvittävä hoitajapula, joka on täysin ollut lähtevissä. Ei siinä ole epäilystäkään. Ja nyt hallituksen pitäisi suojella, siis yhte, tämä hyvinvointiyhteiskunta on, ei se ole yllättävää, vaan se on ilman muuta selvää, että jos tämä hallitus ei koko hallitus aikana ole tehnyt toimenpiteitä, jolla tämä hoitajapula ja tämä yhteiskunnan, hyvinvointiyhteiskunnan rapautuminen ja, ja potilasturvallisuuden vaarantaminen niin olisi saatu estettyä. He eivät ole tehneet yhtään mitään sen asian eteen. Ainut mitä tämä hallitus on tehnyt, se on lisännyt näitä vaatimuksia. Ja ensi vuoden alusta tulee kaikkia tällaisia, niitä tulee iso liuta. Semmoisia, mä en piti niitä luetella, koska niitä nyt näette lehdistä ja muualla, mutta siis iso liuta kiristyksiä, jotka, jotka siis tahoitotakuuta, tätä, näitä erilaisia vaatimuksia, hallinnollisia vaatimuksia. Hoitajat ei enää voikaan määrätä näitä äh, sairaslomia ja kaikkia sellaista. Mutta joka tapauksessa niin se kokonaisuus, mitä siinä tapahtuu, on, että hallitus on lisännyt koko ajan äh, toimenpiteillään sitä hoitajavajausta ja se jatkuu ensi vuonnakin kovasti. Se hoitajamitoituksen nostaminen aiheuttaa taas lisää tätä ongelmaa. Ja ongelmaa ja pulaa on nyt siis sekä yksityisellä että kunnan puolella. Eli tilanne on se, että koko ajan siirtyy yhä enemmän näitä hoitajia eläkkeelle ja myös sairaseläkkeelle ja he ovat yhä enemmän poissa työstä ja se johtuu siitä myöskin, että kun on yhä vähemmän hoitajia, jotka tekee yhä enemmän töitä, niin seurauksena on se, että koska niin vanhukset ja muut, niin kunto on heikentynyt. Ja varsinkin kun nyt tämä perusterveydenhuolto ei oikein pelaa. Siis, siis tämä koko oma, siis nyt tätä hallitustakin varovasti ja välillä vähän aika, Tiukkaankin sävyyn niin näissä mediassa nyt puhutaan, koska nämä toimittajatkin ymmärtää sen, että tässä on ainekset, että kansa tulee todella vihaiseksi. Ja nyt kovalla vauhilla ja tohinnalla tämä hallitus yrittää siirtää se vastuu muualle ja tavallaan niin kuin kaataa seuraavan mahdollisen hallituksen niskaan. Mutta kysymyshän on siitä, että heillä on ollut nyt neljä vuotta aikaa suunnitella, toteuttaa. Siis eikö tämä, tämä hyvinvointiyhteiskunta ja potilasturvallisuus pitäisi olla siis SDPn, Vasemmistoliiton, tämän vihreiden ja no RKPkin siinä mukana. Niin joka tapauksessa näiden hallituksen puolueiden ykkösasia, siis se olisi niin kuin normaalia, niin he elävät jossakin ihmeisessä e, hötössä ja tämä realistinen tosiasia, jossa puhutaan siis Suomen, Suomi on latonut sinne EU-hun, olette nähneet niitä hirveitä miljardeja, miten paljon tässä nyt on töppäyty. Ja sen sijaan oman kansan terveydenhoito, niin se on jätetty hoitamatta. Ei ole tehty niitä toimenpiteitä, ennakoivia toimenpiteitä, jotka olisi pitänyt tehdä, että tämä homma ei pääsisi näin pahaksi. Eli kysymys on, on todella mahdottoman häikäilemättömästä toiminnasta. Se tarkoittaa sitä, että nämä poliitikot, joilla ei ole itsellä varmaan ainakaan suurempia terveyshuolia, ei ainakaan tarvitse jonottaa ja eivät jää helpostikaan heitteille, niin kuin vanhuksille on nyt käynyt, että he on joka paikassa, siis he ajautuvat vaikka sinne päivystykseen ja jäävät sinne pitkäksi aikaa, koska nämä taas, nämä ei halua siirtää heitä vuodeosastolle, kun siellä ei ole tarpeeksi hoitajia. Ja näin päivystykset ruuhkautuu ja vanhusten kunto ruuhkautuu, eikä ole ketään, joka sitten ikään kuin olisi kiinnostunut tai olisi mahdollista olla kiinnostunut sen vanhuksen tilasta. Ja tämä on jotenkin ihan käsittämätöntä, että tähän ei mukaan voitu varautua. Joku Ari Lindell sanoi, että oli yllätyksenä, kun hän näki näitä kaavioita. Eihän tässä voi olla mitään. Siis, siis se ongelma tässä hallituksessa on, että se on, te mennyt vähän niin kuin ainakaan sanottiin Tarja Alossa, että yritti perustaa, pelastaa tai ikään kuin tämmöinen maailmanpelastussysteemiin keskittyi, mutta ei Suomen kansan auttamiseen. Niin tämä hallitus on selvästikin tekee kaikkia sellaisia asioita, jotka ei ole akuutisti palvele tämän kansan ensisijaista etua. Eli kysymys on oman kansan kansalaisten huolehtimisesta, heidän eduistaan ja heidän hyvinvoinnistaan. Tämä on just isästä globalismia, että keskitytään tämmöisiin globaaleihin aiheisiin, ympäristöviherjuttuihin, ja ne saadaan niin kuin, ikään kuin kaikkein tärkeimmiksi asiaksi. Että ollaan niin kuin samassa rintamassa. Itse asiassa Suomen kanssa ei juuri kukaan ole samassa rintamassa, koska kaikki muut fuskaa näissä vihersiytymä asioissa sen kun kerkee. Ja Suomi on aina olevinaan niin kuin semmoinen mallioppilas. Ainakin tämä hallitus. Ja nyt sitten niin, kun sitä rahaa syydetään joka paikkaan, niin sitä ei ole enää sinne peruspalveluihin rahaa laittaa. Nyt tehdään isoja uudistuksia koko ajan. Tämä oli siis tämä sote-alueiden uudistus. Näitä kaikkia vaivaa se, niin asiantuntijat joka puolella sanoo, että kaikki kustannustekijät on laitettu alikanttiin. Sen takia se on saatu sillä tavalla markkinoitua. Siis meillä on todennäköisesti tulossa todellinen kriisi tässä lähivuosina, vielä paljon pahempi kuin mitä meillä jo on. Nyt se on jo nähtävissä. Ja se ei paljon lohduta ihmistä, joka kokee itsensä turvattomaksi, vanuksen tai ihmisen, joka, joka tuota ennen aikaan huononee, joutuu huonoon kuntoon. Ajatelkaa itse, jos te olisitte siellä tai jonakin päivänä olette, että te ette saa kunnon terveydenhoitoa. Te jääte, te, teistä ei kukaan, te työnnetään jonnekin nurkkaan ja juuri kukaan ei kerkeä käydä teitä edes katsomassa. Ja teidän kunto vaan joka tavalla heikkenee. Niin Tämä on sellainen asia, joka oli täysin ennustettavissa. Jos tämä hallitus olisi laittanut oman kansan hyvinvoinnin etusijalle, niin se varmaan olisi saanut jotakin aikaa. Mutta nyt se ratkaisee, kun se on se ajattelu, että pitää laittaa koko ajan jotain keppiä, että ihmisiä pitää pakottaa erilaisiin asioihin. Niin nyt vaan tämmöisiä lisämääräyksiä. Tuota, syydettiin, niitä on siis iso joukko sellaisia toimenpiteitä, jotka vaan pahentaa hoitajapulaa, hoitotakuita ja muita, mitä annetaan. Ja ne on niin kun, niitä ei varmasti loppuun asti mietitty ollenkaan, ja jopa sieltä lähi- ja äh, äh, tuota, sairaanhoitoliitoistakin on sanottu tehystä ja superista, että tämä varovasti tietysti, koska siellä nyt on tietysti tämän hallituksenkin kannattajia, mutta on sanoneet, että, että tuota, nämä hallituksen toimenpiteet, niin ne, ne pahentaa tätä tilannetta entisestään. Niin ei kai se nyt voi olla hyvää toimintaa hallitukselta, jos se pahentaa esimerkiksi hoitajapulaa, ja tekee semmoisia toimintoja. Ja on se tosiaan Ihmisten sokeus on aivan käsittämätön. Eli, eli toisaalta että hallitus on saanut varsin kohtuullisesti tai hyviä arvosanoja. Vaikka siis se ei ole tehnyt oman kansan eteen juuri yhtään mitään. Kyllähän se on selvää, että sitä pandemiasta kaikki muutkin maat on selvinneet. Eikä mikään viittaa, että esimerkiksi pandemiahoidosta, josta siis tässä nyt on kehuttu tätä hallitusta, ei mikään viittaa, että se olisi hoitanut sitä erityisen hyvin. Sen on hoitanut se terveydenhuoltohenkilöstö, joka on jätetty tavallaan yksin heitteelle. He eivät joutuneet ponnistelemaan näiden eri pandemiin liittyvien toimenpiteiden äärellä. Siis se on juuri tämä tämmöinen ylimielisyys, mikä tätä hallitusta ja tätä vihervasemmistoa vaivaa. He ovat vieraantuneet siitä todellisuudesta, mistä ihmiset ja heidänkin kannattajansa elävät. Mutta siinä on se vaara, että nämä kannattajatkin nyt heräävät. Ja sen takia nyt tehdään mitä tahansa peitelläkseen ennen eduskuntavaaleja, ettei tästä tule ihan rökälle tappiota. Tilanne on se, että jos ihmiset ymmärtävät pikkuhiljaa sen, että tämä vasemmisto, vihervasemmisto, hallitus, että se on laiminlyönyt meidän kansalaisten turvallisuuden. Mä en puhunut tästä turvallisuudesta. Eli meillä tarttisi olla sellainen kokonaisvaltainen turvallisuuselin, johon kuuluisi ammattilaisia. Ja siihen ei kuulu vain sotilaallinen kriisiturvallisuus, vaan tietysti ihan tämmöinen hoitoturvallisuus. Siis kysymys on siitä, että meidän pitäisi satsata oman kansan hyvinvointiin ja taata se, että jokainen saisi sellaista hoitoa, vähintään sellaista hoitoa, mitä minimissään tarvitsee. Ja tämä on aika vakava kysymys. Mutta siis meidän media vasta nyt pikkuhiljaa herää, on sekin aikamoinen suoritus, kun tosiaan varmaan nämä toimittajatkin ainakin vanhempi sukupolvi on ollut kymmenissä, ellei sadoissa tilaisuissa läsnä, jossa näytetään kaavioita siitä, kuinka väki tuota niin, ikääntyy ja kuinka nuoria tulee entistä vähemmän. Ja mitä sitten, siitä on puhuttu. mä muistan 10-20 vuotta sitten puhuttiin siitä, että tästä voi tulla täyskatastrofi. Ja nyt meillä on hallitus, jonka aikana on alkanut toteutua tämä synkinkin ennuste. Ja siihen on ihan turha puhua, siis ei sitä sillä ratkaista, että sinne hoitaja pulaa, että tuodaan sinne vaikka leluja, että tuota, hoitajat sais leikkiä tai jotain muuta. Se ei, ei, se, se ei ole se ongelma. Se työilmapiiri ei johdu jostain, satunnaisesta asiasta, vaan se johtuu periaatteessa siitä, että hoitaja pula tekee työtaakan erittäin kovaksi. Ja sitten meillähän oli tämmöinen aika inhottavan pitkä aika, jolloin käsittääkseni lähihoitajilla esimerkiksi ei mitään psykologisia testejä. Ja hyvin moni, joka oli niin työttömäksi ajautunut, niin ajatteli, että hän käy lähihoitaja lähihoitajakoulutuksen. Ja monet henkilöt oli sitten näistä nuoremmasta ikäpolvesta sellaisia, että he ei välttämättä alalle sovi ollenkaan. Ajatelkaa nyt sitten, kun on muutenkin väestöpulaa ja sitten tulee sellaisia ihmisiä, joilla ei ole motivaat, jotka ei sovi sinne alalle, jotka ei oikeastaan selviä niistä ö, rutiineista, mikä on, on esimerkiksi lähihoitajalla, mitä hänen pitäisi tehdä. Ja kaikki nämä, erilaiset tekijät nyt sitten yhtäkkiä kumuloituu tähän meidän aikaamme. Ja kyllähän se nyt on selvää, että sen sijaan, että tämä hallitus miettii, että siirrytäänkö vihersiirtymässä 2030, 2040, 2050 johonkin vaiheeseen, niin sen pitäisi miettiä, miten tästä kansasta huolehditaan. Että siis tämä hallitushan on niin kuin pettänyt tässä merkityksessä omatkin kannattajansa. Kyllä, kyllä kaikki vasemmistoliitossa, STPssä on paljon vanhoja ihmisiä ja tämä hoitajapula, se tuntuu kaikilla tavalla ihmisilläkin, jos he menevät hakeutumaan hoitoon. Se on, se on ongelma, se on kunnalla, se on yksityisellä, se on nyt tulossa kaikkialle. Ja tämä hallitus ei ole voi osoittaa mitään, että se olisi tehnyt tämän asian ratkaisemiseksi. Eli vasta viime marraskuussa muodostettiin edes työryhmä, joka pohtii tätä asiaa. Ja tosiaan sieltäkään ei ole tulossa, vaikka Saarikko tivas, niin ilmeisesti minkäänlaista ratkaisumallia. Kysymys ei ole siitä, että joku asia voidaan ihan yksi, kaksi noin vaan ratkaista, vaan kysymys on siitä, että esimerkiksi tämän hallituksen, heillä ei ole niin kykyä nähdä eri vaihtoehtoja. Keskittyvät tähän vihersiirtymään ja omaan höttöönsä, mutta tavallinen kansa, se jokapäiväinen elämä, niin se nähdään, että siis sitä vaan vaikeutetaan ja sen elämä tulee vähän kurjemmaksi. Ja tämä hallitus yrittää siirtää seuraavalle hallitukselle kaikki heidän nämä töppäyksensä. Siis töppäyksistähän tässä on kysymys oikein, oikein vakavasta. Ja voi sanoa, että tämä hallitus halusi tai ei, niin se tulee olemaan vielä se hallitus, joka ei reagoinut neljään vuoteen riittävän ajoissa tähän hoitajapulaan. Eli tuo hallitus, vihervasemmistohallitus käytännössä on ajanut alas neljässä vuodessa meidän hyvinvointi yhteiskunnan ja potilasturvallisuuden ja kaikki. Kyllä se on vastuussa. Ei, ei jotain muita sektoreita voi syyttää, kunnallisia tai muita. Ne voi olla, että ne on lisännyt tätä painetta ja siellä on virheitä muuallakin tehty. Mutta kyllähän tämän hallituksen ykkösasia olisi pitänyt olla tämän maan kansalaisten hyvinvoinnista huolehtiminen. Eikö se nyt <laughs> jokaisen hallituksen ja maan Johdon idea. Eli tässä sitä vain paistateltu päivä, tuota päivää ja sanottu, että ollaan onnellisin kansa. Meillä on siis ikääntynein väki koko Pohjoismaissa, eli sillä onnellisuutta ollaan aika kaukana sitten, kun ajatellaan näitä lukuja, miten, miten tosiaan tämä hyvinvointiyhteiskunta joka tavalla ra rapistuu tässä meidän silmiemme edessä. Tämmöiseen me olemme päätyneet. Eli vasemmiston piti huolehtia, se koko ideologia oli se, että kaikista huolehditaan ja erityisesti näistä heikossa asemassa olevista ihmisistä. Ja nyt heidän toimenpiteensä on ollut koko ajan sellaisia, että heikossa asemassa olevien ihmisten Vanusten ja kaikkien muidenkin vähävaraisten asema on huonontunut entisestään. Ja kysymys on sitten siitä, että tässä on nyt eduskuntavaalit tulossa. Ja nyt olisi kai vastuunkannon aika. Ja äänestäjät, ystävä hyvä, sinä näet sen tilanteen, että miten tämä hyvinvointiyhteiskunta, josta siis SDP ja vasemmistoliittoja nämä ovat ylpeänä esitelleet, että he ovat olleet rakentamassa. Ainakin SDP-varkkino aina sitä, että hän on rakentamassa olleet tätä hyvinvointiyhteiskuntaa. Niin nyt neljässä vuodessa tämä Marinin Champanja hallitus, Sampania sosialistinen hallitus on ajanut koko tämän yhteiskunnan hyvinvointiyhteiskunnan lähes alas. Sen korjaaminen on erittäin vaikea, koska se on nyt kriittisellä vaiheella kiinnitetty ja energia laitettu aivan väärin asioihin. Ja ajatelkaa, tämmöisessä kaikessa sitten ä, ulkopoliittinen instituutti, sen johtajakin, sanoo, siis nyt ei ole kysymys, että olisin vihainen hänelle, vaan siis nyt on faktoista kysymys. Niin hän puhuu, että, että pitäisi ottaa viinilasi ja mennä... Ja nauttia siellä kauniin järven pinnasta ja rentoutua ja näin poispäin. Siis kun tilanne on se, että tässä maassa on tulossa monia eri kriisejä, nyt tämä hyvinvointiyhteiskunnan rapautuminen ja potilasturvallisuuden kriisiytyminen, se on jotakin ihan mahdotonta. Ja ajatelkaa, että ennen mitä myöhemmin se täytyisi myöntää, että tämä hallitus on todella epäonnistunut. Se on epäonnistunut kaikessa sellaisessa, missä sen olisi pitänyt ennakoida tulevaisuutta ja, ja tehdä sellaisia päätöksiä, jotka ei pahenna asioita, hoitajapula ja muuta, ja se on justiinsa toiminut päinvastoin. Ja tämä kaikki tekee sitten tämän tilanteen tavallisen ihmisen kannalta erittäin hankalaksi. Ja nyt sitten vaaleissa olisi fiksua että tälle sanotettaisiin, sanottaisiin sitten stop. Eli tämän jälkeen tuskin on järkevää, että SDP esimerkiksi toimisi enää pääministeripuolueena, koska heidän toimistaan olevalla hallituksella on ajettu Suomen terveydenhoito- ja hyvinvointiyhteiskunta lähestulkoon kriisiä ja tilanteeseen ja lähes alas. Ajatelkaa. Ja sitten vaan ollaan muotilehdissä kuvia ja paistatellaan ja tehdään kaikenlaista muuta. Ja yritetään näyttää kauniilta ja tämmöistä. Ja samaan aikaan tämmöiset tavalliset ihmiset kärsii. Toiset viettää luksuslomia ja viettää luksuselämää ja olevinaan niin sosialistia kuin on. Vaikka on täysiä poroporvareita ja kapitalistia ja mieskin on tämmöinen pääoman sijoittaja ja tekee juuri siis sitä, mitä kapitalisti tekee. niin on se on aika erikoista. Että, että, tuota, ja Sanna Marinillakin kuulemma on, tai on sitä perheen kautta niitä sijoituksia, kun joku sanoi, että ei Sanna Marin kuitenkaan varmaan sijoittaja. Siis, siis tämä koko saaga tästä sosialismista ja yhteiskunnallisesta luokka ja muusta jaosta, niin sehän ei ole todellinen. Me olemme nyt kärsimässä kaikki ihmiset tämän, tämän hallituksen toimenpiteistä. Siinä ei ole tarvitse olla luokka tietoinen Köyhät ja, ja tämmöinen mahdollinen työväenluokka, jos semmoista on, niin sehän ovat, nehän äänestävätkin jo juuri tämän hallituksen ja tämän vasemmiston toimenpiteiden takia, niin yleensä perussuomalaisia ja kristillistä demokraatteja. Ja tuota, jos nyt ajatellaan sitten tätä jatkoa, niin nyt olisi tärkeää, että meistä jokainen, joka sitä ääntänsä sitten siellä huhtikuussa käyttää, niin ymmärtää, että nyt täytyisi saada täysin linjamuutos. Ja se koskee sitten myöskin näitä oppositiopuolueita, perussuomalaisia ja kokoomusta että heidänkin, jos he muodostavat sen hallituksen yhdessä keskustan kanssa ja ketä siihen sitten tuleekin, että sitten he ryhtyvät näihin toimenpiteisiin ja sinne hommataan päteviä ministerejä, ei sopivia. Siis tämä ongelmahan on pohjimmaltaan myöskin se, että tämä nykyinen hallitus, vihervasemmistoainen hallitus, niin sen ministerit eivät ole mitään ammattilaisia ei sillä oikeastaan täydellä olla yhtään ammattilaista. <coughs> Ehkä tuo oikeusministeri nyt jotain alaltaan tietää. Mutta, mutta noin lähtökohtaisesti ne ovat vaan ihmisiä, jotka on poliittisesti, ne on palkittu poliittisesti näillä poliittisilla virkanimityksillä, jotka siis kuitenkin on rikoksia. Eli tämä ovat tämmöistä rikollista toimintaa tavallaan tämän hallituksen muodostamisessa on käytetty aivan varmasti SDPstä, Vasemmistoliitosta ja keskustasta ja, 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 vihreistä olisi löytynyt ja löytyisi ainakin jonkinlaisia ammattilaisia laittaa sen sijaan näiden kellokkaiden, näiden, jotka eivät sitten mitään tunnu osaavan. Ja on se tietysti aika huonoa kuvaa antaa SDPstä, jos Ari Lindel, joka on ollut hussin johtaja, tietysti ihan vain poliittisen virkanimityksen kautta, sielläkin hänen ollessaan, hänen alaisensa ja koko organisaatio piti häntä täysin epäpätevänä. Niin nyt hänet sitten laitetaan tämmöiseen perhe- ja peruspalvelu tämmöisestä irvokasta. Ja hän ei tee eikä osaa hallita sitä asiaa, asioita ollenkaan, hän vaan syyttää ja käy sotaa yksityistä sektoria vastaan, eli tämmöistä luokkasotaa mukaan yrittää ikään kuin Saada sitä syntymään tämmöistä vastakohtaisasettelua, <coughs> mutta hän ei tee mitään ennakoidakseen tavallisen suomalaisen hyvinvointia. Ja oikeastaan sitä, että päädymme pahoinvointiin. Mun nämä on niin <coughs> vakavia asioita, että, että nämä, nämä, nämä pitäisi tiedä entistä enemmän julki. Ja kyllähän siis voisi ajatella, että jos kansa heräisi, niin nämä, nämä hallituspuolueet ei saisi oikeastaan ääniä juuri mitään. Ja mä vetoankin teihin, että älkää äänestäkö nyt näitä, jotka ei osaa hoitaa hommia, vaan äänestäkää semmoisia vaihtoehtoisia. Ja näiden puolueiden sisällä, jos te stp Vasemmistoliitossa, keskustassa, vihreitä ja sama koskee tietysti oppositiopuolueita. Niin äänestäkää sellaisia, joilla on jotain muutakin ammattitaitoa kuin että on jotain ammattipolitiikkoja. Tai he ovat paistatelleet jossakin tämmöisissä poliittisissa virkanimityksissä aikaisemmin. Eli kyllähän tämä tilanne on lähes katastrofaalinen, että on tämmöinen tilanne päästetty syntymään. Eli kyllähän Jatkossakin, niin nyt te näette, miten tärkeä olisi tämä mun tekemä ehdotus ja ajatus, kun joku sanoo, että mä vaan käyn läpi näitä, mitä iltapäivälehdessä ja muualla. Totta kai mä käsittelen niitä, koska niillähän manipuloidaan ihmisiä. Jos haluaa pohtia jotakin, niin täytyyhän se pohdinnan lähtökohtana olla se, mitä ihmisille tarjotaan. Mä tuon paljon myöskin sellaista materiaalia, mitä sitten näissä meidän mediapäämediassa ei tuoda edes esillekään. Mutta lähtökohtana on se, että kyllähän tämä tilanne on niin, että tässä on, tämä on syntynyt toki pitkän ajan kuluessa, mutta se, että tämä hallitus ei ole ennakoinut ollenkaan, niin kyllä, kyllä se on semmoinen asia, että siis ajatelkaa, että jos meillä olisi ammattilaisia ministereinä, ja tämä koko homma olisi niin kuin ammattilaisten käsissä, niin totta kai ensi töikseen olisi ruennut jo hallituskauden alussa huomioimaan kaikkea semmoista, mikä tätä kansaa konkreettisesti koskettaa, tämän kansan hyvinvointia. Siinä tilanteessa kaikki viherhöttöilyt ja kaikki sellaiset, jotka vaikeuttaa, siis ei ole idea, että yritetään niin pakolla. Saada asioita aikaan ja tehdään niitä siitä huolimatta, että ne on tyhmiä. Ei kannata tehdä typeriä päätöksiä, vaan sen takia, että on tehty, voi kehua, että on tehty joku päätös. Ja tästä tässä on kysymys. Ei ole osattu ennakoida, eikä mä en usko, että tämän hallituksen ministerit, niin ne ei pääsääntöisesti kukaan oikein välitä tavallisesta kansasta. Ei sen hyvinvointiyhteiskunnan säilyttämisestä, potilasturvallisuudesta, jos he olisivat tällaisia. Siellä on valtava avustajakunta ja se avustajakunta on sitä varten, niin sieltä on tihkunut tietoja ihan sisäpiiristäkin, että kun nämä pääministerit ja ministerit ei osaa oikein mitään muuta kuin tuota, hymyillä ja, ja omaan kilpeensä kiilottaa ja esiintyä, niin täytyyhän siellä olla joku, joka jotain osaa, eli sen takia siinä on pitänyt ottaa iso avustajakunta. Mutta kun nämä avustajakunta, josta puhutaan, että nimetkin pitäisi tulla esille, tämä on sama asia niin kuin tosiaan Yhdysvalloissakin Joe Bidenin hallinnosta, niin nekin salaa, ketkä siellä oikeasti tekevät niitä päätöksiä, nyt kun Joe Biden ei pysty niitä tekemään. Ja, niin, ja ketkä siellä kulisseissa vaikuttaa? No, Yhdysvalloissa se porukka on vaihtunut aivan hirveällä vauhilla juuri sen oman kriisinsä takia, että siellä on johtaja, joka ei pysty johtamaan. Ja, mutta nyt siis Suomessa, niin ajatelkaa, että nämä, kun ne on sopivia myöskin, niin nekään ei ole sen pätevämpiä. Eikä ne tietysti voi toimia vastoin se ministerin ja tätä ministerin poliittista tahtoa. Ja ne on poliittisesti valittuja, ne asiantuntijat. Siis SDPllä on SDP-läisiä asiantuntijoita, vasemmistoliitolla vasemmistoliitonlaisia. Niihän tästä tule yhtään mitään. Siis asiantuntijat pitäisi olla ylitse puolueen rajojen. Ja näiden ministerien pitäisi toimia ylitse puolueen rajojen. Koska nyt on kysymys Suomen kansan yhteisestä edusta. Ajatelkaa nyt, Yhteis, tämä hyvinvointiyhteiskunta, niin, niin se on tämän hallituksen aikana rapautettu ja sitä ollaan niin kuin ajettu, ajettu kovalla vauhilla alas. Ja sen sijaan vauvoitettu näistä globaaleista vieresiirtymistä ja muista, jotka siis ihan luonnostaankin tapahtuisi. Ei niitä olisi tarvinnut korostaa sen enempää. Ja siihen ei kann, olisi kannattanut satsata tällä tavalla ja... Sitten tämä hallitus tosiaan on miljardeja syöntänyt sinne erilaisiin juttuihin ja hyväksynyt sinne EU-hun kaiken maailman Fortumin seikkaa ja Uniperin seikkailuja, kaikkia tällaista. Siinä hetkessä, kun sitten olisi pitänyt hoitaa tämä hyvinvointiyhteiskunta. Ajatelkaa, että tämmöistä voi tapahtua, että ne puolueet, jotka esittää kovasti ja ainakin vasemmistoliitto, että he ovat heikommassa asemassa olevan puolella. Ja heidän jäsenensä ovat pääasiassa eläkkeellä olevia, joka tapauksessa vanhoja iäkkäitä. Niin he ovat laiminlyöneet oman kannattajakuntansa. He ovat siitäkään välitä. Niin mistä he sitten välittävät? Jostakin globaalista jutuista ja miettivät omia juttujansa sellaisia, jotka ja haukkuvat vaan boomereita, tekee vitsiä. Näistä omista kannattajistaan. Eli kyllä me ollaan aika pitkälle täällä Suomessa nyt ajauduttu. Ja siis se ongelma on juuri se, että kun meillä ei ole ammattilaisia, meillä on ammattipolitiikkoja, mutta ei henkilöitä, jotka olisivat oman alansa asiantuntijoita ja ammattilaisia. Ja meillä ei ole pääministeriä, joka kantaisi huolta tästä kansasta oikeasti. Hän tekee kaikkea muuta kuin. Hän panehtui, paneutuisi tämän kansan todellisiin ongelmiin ja johtaa sitä hallitusta. Hän ei selvästikään kykene ennakoimaan eikä johtamaan sitä hallitusta sillä tavalla, että sen hallituksen toimet olisi positiivisia tälle kansalle. Ja nyt siis nämä alkaa nämä Vasemmistoliiton ja STPn, keskustankin tietysti ja vihreidenkin olla kaikki huolissaan. He itsekin alkaa tajuta, että he ovat todella töpänneet. Ja mukaan Ari Lindell näkee kaavion ja sitten tajuaa, että ei hänelle ole kerrottu sitä ja tätä. Totta kai hän on nähnyt satoja noita kaavioita ja hän on aivan varmasti ollut HUSin tietoinen, että tämmöinen ongelma on tulossa. Sen sijaan tuo hallitus paistattelee sillä päivää, että että työllisyys on parantunut niin kovasti. Ensinnäkin se riippuu, miten se lasketaan. Ja toisekseen, totta kai se paranee, kun suuret ikäluokat on siirtynyt eläkkeelle, niin työpaikkoja on niin paljon auki, että, että se parantaa sitä. Ja sitten kun siihen lasketaan niissä luvuissa vain ne, jotka on esimerkiksi työnhakijoita. Jos et sä ole työn työnhakijaksi, niin silloin sut katsotaan, että sä et ole työtön. Ja näin ollen kaikki opiskelijat, kaikki sellaiset ja ihmisiä työnnetään opiskelemaan jotakin asioita, mistä he eivät välttämättä pätkääkään kiinnostunut, mutta se saadaan pois niistä luvuista. Eli nämä luvuthan on semmoinen vanha kikka, jolla hallitukset yrittävät parantaa sitä, että kaikki näyttää paremmalta. Mutta nyt alkaa olla näiden kikkailujen aika ohi. Eli nyt on kysymys siitä, että kansa, pikkuhiljaa kokee ihan konkreettisesti, että tämä hallitus on epäonnistunut ja sen politiikka on ollut epäonnistunutta. Ja sitä, niitä asioita ei voi korja korjata ennen kuin me saadaan semmoisia ammattiministeriä, ja niitäkin löytyy eri puolueista, että ja yli puolueen rajojen pitäisi olla nyt, kun on näin suuria ongelmia, niiden ratkaisu, ei, nyt hallitus ei ole opposition kanssa Paljonkaan näitä junailut keskustapuolue halusi noin aluevaalit saadakseen vallan niillä alueilla. Nyt olisi sitten vastuunkannon vuoro. Eli nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa meidän äänestäjien pitäisi reagoida. Nyt olisi aika näyttää näille hallituspuolueille se, että enough is enough. Että kiitos riitti. Ja ajatelkaa, jos näiden hallituspuolueiden kannatus nyt romahtaisi ihan täysin. Syntyisi ihan uusellainen tilanne ja syntyisi ihan uudenlainen hallitus. Tämä hallitus on nyt näyttänyt kykenemättömyytensä. Se uusi hallitus on haasteiden edessä, mutta se, että meidän pitäisi saada nyt hallitus, joka asettaa suomalaiset ja suomalaisen ihmisen etusijalle. Eikä että joku hallitus, joka ei välitä omasta kansasta ja vohottaa kaiken maailman EU ja kaikki globalisaation juttuja. Ja me olemme aika vakavassa paikassa. Ystävät, hyvät, meidät on petetty. Meidät on pettänyt tämä vihervasemmisto sillä, että se ei ole välittänyt meistä. Se ei ole lähtenyt toimenpiteisiä eikä tekemään suunnitelmia, kuinka omasta kansasta huolehditaan. On se aika kauhea tilanne. Ja nyt kannattaisi varmaan vaaleissa näyttää, että riittävästi on riittävästi. Nyt tarvitaan ihan uusia voimia, uusia ihmisiä. Ei enää tarvita näitä, jotka vaan siellä somessa ja muualla yrittää flirttailla ihmisten kanssa ja tekee näitä pehmojuttuja. Se ei kuulkaa paljon pehmojutut auta, kun siellä kuoleman kielissä ihminen makaa eikä kukaan tule auttamaan. Ajatelkaa, mihin me ollaan päädytty. Ollaan aika kauheassa tilanteessa. Pohditaan näitä yhdessä, ja jos haluat olla pohtimassa minun kanssa, niin älä epäröi tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Sinun ei tarvitse olla kaikista samaa mieltä, mutta mun mielestä tästä asiasta ei ole epäilystäkään, että me olemme varmaan kaikki samaa mieltä. Että Suomen kansan hyvinvointi pitäisi olla ykkösasia ja nyt se on laiminlyöty, kun kerran koko tuo hyvinvointiyhteiskunta on nyt ajettu tämän hallituksen aikana voimakkaasti alas ja potilasturvallisuuskin on jo ilmeisesti ajat sitten vaarantunut. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin peukuta, minä peukutan teille. Ja tärkeää on sen takia tämä peukuttaminen ja myöskin tämän kanavan tilaaminen, että sitä kautta me saamme nämä videot leviämään entistä laajemmalle. Koska nyt on herätyksen aika. Nyt sekä vasemmisto, Liiton SDPn, keskustan, RKPn kaikkien näiden esimerkiksi hallituspuolueiden ja myöskin opposition kannattajat on nyt herätettävä siihen, että he rupeaa painostamaan, että nämä poliittiset puolueet muuttaa linjaansa. Nyt ei ole aika höristä jostain luokkasodista tai globalisaatiosta tai jostain muusta. Nyt on aika huolehtia tavallisista Suomen kansalaisista, heidän hyvinvoinnistaan ja heidän tulevaisuudestaan kyllä tämä on ihan kauhea, sanotaan nuortenkin näkökulmasta. Mitä toivoa on? Koko ajan tehdään vaan toimenpiteitä, niin kuin tämäkin hallitus, joka lisää tämmöistä kriisien syntymistä sillä, että ei ennakoida oikealla tavalla. Ja sitten on turha syyttää ketään muuta. Tämä hallitus on, Suomen hallitus, se on vastuussa kuitenkin siitä, lainsäädännöstä ja kaikesta siitä johtamisesta, mitä tässä kansan hyväksi pitäisi tehdä. Ja tämä on aika järkyttävää, että ihmiset ei ole vielä havahtuneet. Mutta nyt pitäisi alkaa havahtua ja kuunnella tämmöisiäkin kanavia ja tämmöisiä niin sanotusti järjen ääntä tässä tilanteessa. Tarvitaan ihan tämmöinen talonpoikaisjärjen ajattelu, eikä niinkään tämmöistä poliittista höttöä, ei, ei siitä ole mitään hyötyä. Me tarvitsemme kaikkiin puolueisiin järjen ääntä. Kiitos teille ja jatketaan eteenpäin. Kiitos. Hei hei.